täysin mesta. Mä en oo varmaan ikinä ollut täällä selvinpäin. Nyt mä muistan, et miksi. Tajuutsä? 2 minuutin päästä mä oon joutunut kattelemaan sun naamaa jo 7 vuotta. Mulle tulee ihan hirveä ikäkriisi. Pysy just tollasena. Ettei se haittaa. Sä puolustit mua. No mitä mä voin tehdä? Vuosi. Me ollaan kokeiltu kaikkea. Sä kerroit, että sä opiskelet psykologiksi. No, tää nyt menee vähän sellaiselle harmaalle alueelle. Mut mun mielestä tätä pitää ehdottomasti kokeilla. Mä kuulin tästä yhdeltä kollegalta 60-luvulla. Moni ei tiedä tästä paikasta, tai mitä se voi tehdä. Mitä sä annoit sille? Shhh! Odota.
Kuuletko mua? Mitä tää on? Ota. Sulla on mahdollisuus päästä samaan paikkaan, missä Riku on. Linda. Rakas. Nuorempana usein. Tämä oli meidän oma piilopaikka. Ihana kuulla sun ääntä. Mä olen melkein unohtanut, miltä sä kuulostat. Tultiin tänne aina, jos me oltiin riidelty. Tai jos joku asia painoi meitä. Miksi et sit yhtäkkiä nähnyt tulla tänne? Mä en muista. Mitä sä oikein syötit mulle? Mähän sanoin sulle, että tää ei oo ihan niin virallinen. Onks näitä huumetta? Sä saat sen kuulostaa niin pahalta. Totuus on se, että tää on parantanut vakavasti sairastunut. No niin. Onks se nyt oleellista tässä? Sä et nyt oikein... Ei! Kun me lähdetään nyt pois täältä. Onnistuko se? Mitä sä näit? Mä pystyin juttelemaan sille. Sä sait siihen yhteyden. Ja sit sä aiot lopettaa. Mut jos jotain tapahtuu, sä oot vastuussa. Se nyt on sanomattakin selvää.
purkkuun. Työnnä sormet purkkuun nyt. Ei! Sä tarvit niitä! Tää on liian vaarallista. Riku on sairas. Joo, niin on. Mä näin, kun se raahasi jotain ruumiita veneeseen tuolla. Musta tuntuu, että mä en tunne enää koko ihmistä. Se tarvii apua. Se tarvii sua. En mä voi sua tähän jättää. Mä oon ihan kunnossa. Sun täytyy mennä. Suutele sitä. En mä edes tunne sitä. Suutele nyt. No jos sä tykkäät siitä. Joo joo. Paita pois. Jotenkin ajattelin, että se on mun vika. Mua hävettisi niin paljon, että mä poistin sen mun mielestä. Kesti. Ootsä hukannut sun takia? Ei vittu, sä oot päissä. Mikä sulla on? Anteeksi.
hän teki. Tuutteko te vai ette? Jatkoille vai ootteko te muuttanut mieltä? Otetaan muistiin vähän pätkiä. No kato, mun kämpilässä sä katkaistuu sit ihan kokonaan. Tää kuulostaa oikeeta meininkiä. Mennään vaan. Kuuntele tää. Kaks muijaa, pehmeä sänky ja meikä. Oliko se Linda parempi kuin minä? Älä nyt, kun ei teitä voi niinku verrata. Sulla on paremmat tissit ja sillä on parempi perse. Että te vähän niinku kompensoitte toisiaan. No, oli se aika lahna. Mut siis sä olit ihan fiiliksissä. Kyllä se nyt tietää, kun me nussitaan, niin me ollaan kuin kaksi pupua. Hei jätkä, pistä nyt vähän parempaa musiikkia. Mitä vittua? Hei, jätkä nyt hereille. Come on, nyt herää nyt. Come on hereille nyt hei. Missä me ollaan? Tapaaks mene? Mene tapoja. Niin se vaan kotiin naises luo. Mähän ne tapoja, etkä sä? Hei, siitä on jo 7 vuotta. Meillä on asiat tosi hyvin. Mä pidän siitä huolen. Tuu.
jakaa se siinä. Älkää. Sä tapoit sen. Hei. Mun pitäis... Hei! Me mennään nyt tänne. Mitä siellä on? Kaikki mitä sä oot aina halunnut. Riku! Riku! Sun kädet on likaset. Mennään peseen. Mä rakastan sua. Et saa sitä ikinä takaisin. Mitä noin on? Ne on sun ystäviä. No. Sano niille nyt moi. Moi. Sä asut nyt täällä. Niin kuin näet, sulla on rajaton määrä mitä tahansa. Sulje silmät ja toivo. Mitä sä haluut kaikista eniten maailmassa? Ei. Kiitos ihan kaikesta. Mutta mä haluun kotiin. Riku. Sä oot kotona.
kuuntele mua. Mä oon tässä. Mitä sä täällä teet? Kato mua. Mä kuulostaa näkö sun naamaa! Eiku! Älä koske mua. Mä oon vastenmielinen ihminen. Mä oon sellainen ihminen, et jos mä vaan päätän, niin mä voin vittu kuristaa sut tosta vaan! Eikä mä saatana pysty muistaa sen jälkeen tai! Sä tiedät, että sä haluu olla sellainen ihminen. Anteeksi. Mä en tiedä sitä, mitä teki sulle. Mennään pois. Te ette lähde vittu mihinkään. Onneksi olkoon. Haluttiin muistaa meidät just tollasena. Ihan kuin kummallekaan ei olisi tapahtunut mitään pahaa. Meillä on tapahtunut ihan hirveitä asioita. Ei se enää haittaa. Me voidaan aloittaa alusta.
rakastan sua.